1.97 on valmis lähtöä. Kannattaa melkein se kilolla lähteä, kun lämpiä nuo koneet kunnolla, sit muuten saattaa sammuttaa. Jossakin vaiheessa. Tämä taas olla nykyisellään helkempi sammumma. Oliko se? No en mä. Nyt saahan tääkin aukupäntä, kun silloin sä totetta silloin sinne 21 reissulla. Niin, niin tää on joo. Se oli se aamu. Se pimeä. Joo, se oli vähän hämävä vielä. Oli vähän semmonen tatteeni koko päivä. Että. Pitäis olla semmonen erillinen lasinpyyhkiä tolle kamerille. Okay. Tai joku mennä sinne roikumaan. Niin. Jättää pukäätisen. Tässä me käytettiin silloin yksi lauantai tätä meidän lähtää, kun nuo liikenteenohjaukset halusi käydä tutustua. Niillä oli perhepäivä. Okei, mutta se oli kiva. Piti vähän suhteita hoitaa. Joo, niin. Se on hieno. Ihan oikein toivon. Kyllä silloin innokkaita lapsia oli kattomassa ja vähän vanhempiakin. Liikenteenohjaajat oli innoissa, kun ne näki tuon kuplan, mitä näköinen se on. Joo, ne ei oikein tiedä, että mikä ne on kuljettajakupla. Onpa enää tuo. Meillä on vissiin vähän erilaiset ne systeemit. Niin, totta kai he näkevät sen toisen näkökulman siinä. Kempeleen välille enempi aikaa, että kun tässä yleensä on ollut vähän tiukka, mutta tuota, jos kolmia viittaa on, niin pitää ottaa enempi panna tähän väliin. Niin, no ne keskinopeudet, nämä tulostiset, missä ne on. On, tuota. Kaapelit turat jätetty peittämättä, ei kaapelit tuo siinä. Onko ne vaihtanut uudet sinne kaapelit? Siinä on varmaan työ meneillään, kun siinä oli jatkoksia. Mä voin tuon puolen koulu, kato uusi, tuolla on vaan tätä. Niin joo, niin joo. Tässä on se meidän arkista. Onko nää Anders käynyt tuolla? Olen. Joku sotkiakin on käynyt. Näköjään on joku. Koulupäivinähän meillä on siellä pienon rautatiekruhuomaa ja sitten on niitä meidän rilluvoita tässä ajellaan näillä. Tuolta mitä on tuossa pelijuna. Niin, toivottavasti se ei silloin ole siinä. Tää on sitten tietoa eteenpäin. Tuollaiset keskinoppeudet. Tämä on 57 on tämä väli, kun ne nokeillaan. 0, 60 ja Kempeleeseen 60. No aika kohtuullista. Oli joskus meillä niitä aikataulutekijöitä, ne teki aika tiukkoja ahteja. Tässä vaiheessa täytyisi noin generaattorin hiilen tarkistaa. Se näyttää koko ajan muuttuvassa. Mutta tuoltahan tulee toisesta vaiheesta sähköäsi. Joo, se on taas edelleen. Kummasta mä ne kutsottiin sun kerran. Oliko se tämä vasta toi? Mä muistan jompikumpi. Mehän otettiin. Ne oli aika junissa. Auttaako se, kun käy koputtaa? Joo, sillä lailla. Nyt tuossa vauhdissa käy koputtaa tänne. Ilkies. Sanoiko joku jotain? Jaa. Ok, voi sanoa jos näin. Olen paljon keskivuorossa. Silloin se korkeaa. Eli tähän asti on siis 3.5 IT mukaan.
Kyllä. Joo. Ne on aina ajettu vähän. Joo. Ja ymmärrän sen kyllä hyvin. Mutta minun on pakko tehdä tämä kirja. Ja sekin tulee uskomasti. Ja ne aina ryhdyttää näitä hyötytuksia, kun ne laittaa uusia omasta. Tuleeko sehän se ohjaa jopa rahaa? Tässä ne on hirviä tiettyjä matkassa. Maas on tuossa aika lähellä tässä, niin aamulla 800 hyviä kohtia. Joskus jopa aikaisemmin. Kukas tämä on? Ei tarkastunut. Oliko se Matti? Ei se ollut Matti. Ei ole. Se on vähän löysä mulle.
yritti kestää vähän aikaa, mutta kyllä se kun lämpiä tuonne. Eikö se ole teho? Työntökunnasta parempi kuin tuon puhutin. Kyllä se on, ja nämä nykyiset uudet tarttometrit, niin saattaa olla melko korkeitakin lämpötiloille, kun se on säästöjen takia on käyvät melko lämpimänä. Se ei ole luvattu, kun jonkunkin käyvä jopa toiselle saalle, ja se on ihan normaalia. Sieltä tulee koko ajan sähköä tänne.
siitä sopinut sen Matin kanssa sen hinnan? Mä lupasin 100. Joo, kyllä. Oliko se niinku koko matkasta vai? Yks suuntas. Mikä on palo plus toi video? Noniin, asia selkeä. Eläkeläinen näin. Joku on tästä rahasta. Tämä puolella. Suurimmaksi osaksi. Oliko sillä salulla porran jäsen? Ei ole. Otit täveri. Raimo siellä jotakin painaa. Kun ennen oli ne linjaradiot analogiset, niin niissä joskus jäi tuo kaketti pohja, ja siellä kun oli kaksi miestä ja jutteli kaiken maailman asioita, niin kuului koko kaikille, tuota, jotka oli koulutusalueella vähän härkejä juttujakin saattoi tulla. Te yritettiin napsutella vaikka mitä tehdä, että ne saavat. Joskus miettii, mitä saa tuntua.
ylikäytävä tässä Turvissa jossakin ollut ennen? Se on ollut ylikäytävä joo melko pitkään ja siitä on puolipuomin laitos se isä muistaa, että kun aina kienti niitä puomeja. Mä muistan kerran lähettiin Oulusta, kun minä oli joku itsari edellisen junan alle jättäytynyt just tätä Turvissa. Oli vaan hypännyt tuolta sivulta ja pannut pää kiskoille. Tässähän oli yksi Oulu-Seinäjoen välin viimeisestä ylikäytävistä, että tämä on Oikotiellä. Tämä oli silloin se huono paikka aina keväisin se rooti tämä. Joo, se on tämä niin huonosti. Tämä on ollut se Oikotien ylikäytävä ja nyt on alikäytävä. Joo. Tämä tiistaina ajamani rata, niin sehän on hirveä, siis se on vuoristorata. Niin mikä? Vesterin Kutsre. Se on siis niin kaatteita kaikkien suuntiin ja sitten siinä on nopeusrajoituksia sen mukaan ja sitten siinä vielä on väliaikaisia nopeusrajoituksia. Ja sen kun ne väliaikaiset rajoitukset on merkitty sillä tavalla, niin kuin, että se merkki on siellä niin kuin lähes maan tasalla. Ja siinä ei ole päättymismerkkiä, vaan se päättyy niin kuin vastakkaisen suunnan merkkiin. Ja kyllä se keltainen nopeusmerkki erottuu siitä pusikosta, mutta sitten kun se keltaisen merkin takapuoli on harmaa, niin se pääsee sitä erotuttaa sitä pusikosta. Joo, joo. Se oli todella mielenkiintoinen ajettava. Ja täytyy sopia huomiselle päivälle.
kökötys. Se, mutta se ei ole ihan niin kauhuttava. No ei se enää ole. Se keltainen vesilaneeli oli kyllä jotain. Eikä ole malta, kun se on pannut tuommoista hanmaata vanhemmia. Tää on vaikka mahtuu. Otetaan nyt tästä. Mikä tällä on maksimi?
hyvin nopeasti pitää työnnellään mennä. 80 saamme nyt ajaa. Jaa, se on määrätty niin kuin aikaa. Kyllä. Teknisesti 95. Joo. Ja käytännössä yli 100. No, tämmönen mäkin, jos toisinpäin ajaisi, niin antais mennä, niin kyllä se yli 100 nopeasti. Niin just niin, joo. Nousis. Olen joskus testattu tuolla taivaanputkella. Mutta 80 on mun seuraalta siellä kaikilla. Kun ei ole JKV-laitetta, niin se rajoittaa sen nopeudesta. Mutta jos meillä olisi JKV, niin saataisiin mennä 90. Joo. Se on ihan automaattinen valvo. Ai niin just, joo. Joo. Sen takia tässä meitä pitää olla kaksi. Joo. Ajamassa. Niin just. Tuossa on tommoset valisit, mikä antaa tietoa niille JKV-laitteille. Se on punaista tai nopeusrajoitusta se, ja jos ei kuljettaja reagoi, niin se tukia itse sitten pysäyttää, ja sitten ei pysty punaisia tai ajamaan. Aivan, joo, tämä oli automaattinen. Niin. Tämä on hankala. Siis tämän kaarteeseen tämä aina pureutuu. Joo. Tätä on vähän oikeastaan, mutta enemmän nyt tuosta tuokaan. Mutta tässä nyt sitten muistaakseni on 200 kaarte. Niin. Tämähän on jo uudet kiskot vielä vielä. Ajan ne 80, että pureutuu niin sisäkiskoon. Niin, no teet. Se makaa tuota kiskoa vastaan. Joo, kyllä. Kassi täällä. Ei ihan vielä kohtaa. Saisi olla enempi. Toivottavasti. Ajaa, odota ajaa. Siinähän on ollut pannut niitä tarvittaessa pysäyksiä, eli koulutuksia.
Joo, tai se ehkä tehtiin sen tilaajan, kun ne sovittiin, että niistä otetaan, jos tulee. Niin. Aja. Aja. Tässä oli ennen tätä tuomioilla. Hirvinevalla oli ilkivaltaa, kun tätä junaa kohti täällä Kolopalla, niin siellä saattoi tulla joku pojalomittoinen. Markku Maarit, sori. Jarrulippuja panneen välistä kiinni. Oli yksi kesä oli semmoista alkaa. Olivat oksanat semmoista. Odotaan jo. Tämä on vähän illasuoja.
pitkään aikaa nyt on ollut. Mä poistu vaan, kun nehän teki viime vuonna emonttia siinä. Se oli monta vuotta meni henki. Se viettä ja oliko ne siltä vähän. Vaikka ne on senkin takia, että tätä saadaan jatkeet tuolta siltojen eliin. Sielläkin joskus ennen sotia vaan milloin. Näin
käynyt, Topia on käynyt. Tätä nykyistä sulta on. Joo, on. No niin, ainakin 50 hiljennys on pois. Eikö häkki ollut eläkkeellä joku? Joo.
just se pätkä ja joo, joo, joo. Vielähän ne sieltä hankkeen puhuta aikaa. Okei, okei. Vieläkö ne on ne vanhat savotuspäätöt, vai ne on muuta? Mä kävin just viikko sitten päivässä, mikä päivä mahtoo olla. Ruutainen kulma viisi. Ne on vielä toiminnassa, mutta siellä kaivetaan tuota uutta kulma viisi. Joo. Siinä tasoristeet jo vaihdellaan betonireunaan. Joo. Pysyvät mukana. Oletteko se saanut rahaa sieltä tuolta? Muutaman euron. Kyllä me bensarahat saadaan tästä. Vallihuntia ei vielä maksa. Ainakaan kaikkia. Mulla on tämä melkein. Mä ensi viikolla nyt pääsee ehkä seuraavalla viikolla. Onko se Paavo sitten? Mä en tiedä miten. Paavo aiko tulla ainakin tuonne Oulaisiin ja ilmeisesti ne polkiplakkaa Haapajärven hommasta en tiedä. Olisiko se Lasse jo? Joo. Se on Kumiseva kyläyhdistys, vaan se kaiku on. Se on sitten vaihe, kun osa heti melkein. Ajan 3-5, odotan ajan. Ajan 3-5, odotan ajan. Se on semmoinen, että ajetaan uutta Haapajärvelle. Vai sitten nämä on uudempi vaihteita, mutta meillähän ne on 3-5. Aamulla ehkä sitä Haapajärveltä käyvää ensin Ivaa. Ja se on aivan kuulla toisesta päästä. Sitten Pysäntalamme ja sitten vielä Pihtiputtaa Suomessa niin kuin aina kunnan ajalla. Siellä noin puolivälitä linjaa. Okei. Ja tuota... Pysähdyttää vanholla seisakkeella. Se oli niin kuin idea, että liikennöidään ajalta ajalle. Okei. Mennäänkö se vaihtoehtoja? Mennään. Ja se toietti, että se pystytään... Pystyttäisiin ilmeisesti ajan 50. Okei, kun tämä tuli tämä halikää. Sinnehän kuoli kerran yksi. Kerran kuoli ja se oli itse mukaan. Oli. Muistatko sä? Se oli... Mulla oli velipoika tuolla. Iso firman rahastohoitaja ja se oli tavaltanut ja jäi kiinni siitä hommasta. Joo, joo. Tiesi, että sen linna auttaa, siis naishenkilö. Ajoi jo naalle. Ajoi tähän laittamaan. No, velipoika oli tuota postivarassa siihen aikaan töissä, sillä oli siinä ollut pakasin jo naalle. 84 loppui se postivarassa, koska niissä. 95 on viimeinen linja loppunut. Onko näin? Joo, en tiedä. 90, muistaako Aartens? Mullahan isä teki siellä työuraa postivaarassa. Sotien jälkeen tuli Oulussa 48, milloin se oli nuori poikainen mies, niin kun ei ollut naimisissa, niin se oli Seinäjoella töissä, mutta kun Oulu tarvittiin miestä, niin se määrättiin Oulun töihin ja sitten jäi asumaan Oulussa. Eli jos se on melkein tuolla vaihteella, että se on aika kauan. Tuossa on tuo aita niin siihen kohdalla. Niin. Näkyy, onko siellä joku tuolla ajan ei, takana? Ei sinne oikein on niin huonosti näkee, että on siellä vissiin joku, vai onko? Ei siellä nyt ole. Ei ainakaan nyt näe, mutta... Tuolla on auto tällä puolella, kato tuolla dekarin takana. Alku se on dekarin mistin auto. Se on, voi olla niitä. Hei, mitä ne oli ne TV-vitoset siellä? Ne on VR:n TV-vitoset, mitkä oli Oulussa käytössä. On, ja ne on edelleen VR, mutta ne on poistettu käytöstä hylätty. Sorry, Pauli. On ei täällä, mitään, on siellä väkiä. Missä hän on? Tuolla ajan takana. On, ne on ollut niin kuin sanoin ollut. Ne on hylätty, mutta ne on VR-omaisuutta. Miten ne meinaa niille tehdä? En tiedä mitä ne tekee. Eikö se ollut, että kaikki käytössä poistettu kalua? Ei mulla ole. Aina silloin tällä on hyvin väkiä. Löytyykö teiltä sitä kakkosen? Löytyy. No niin. Annapa kakkosen sitten, kun siinä pitää olla hanska, kun tuota fonttia käsittelee. Joo. Mulla on nyt tämä. Tämä voi tulla kaveriksi. Se on hankalaa. Tuo on punainen tänne. Katsotaan, saadaan kun portti auki ilmatta kädet jäävän. Sitten tämä pitää käyttää täältä kaukaa. Aukko se? Kulu. Joo. No niin, voi lukea. Sitten varovaisia, jos siellä näkyy muuta kuin kulkuteita.
kannata mennä ulos. Joo. Jos et jää tänne, niin älä mene ulos. Okei. Okay. Pitäisi antaa ohjeeksi tulla tohon, koska tuo jo ottaako tuon kulkutien aina, niin se on. Siinähän se on muuten kovaa nousi, kun Luokatista lähtee sinne Lahtaslammelle.
toisinpäin kun tulee, se on aika likainen se kisko joskus, niin siinä saa olla varovainen. On joo, ja vielä se pitää, ja se on vielä se, että se pitää katsoa kun käsikäännöisen vaihteen, että ne on kuin palauttamaan ne vaihteet siksi aikaa, kun siellä käy, niin se on teille pussi. Joo, niin se on vähän häijypaikka tuolla sinä. Mutta tietenkin, jos olisi niin, että saisin aikataulun sillä, että jo vuokrat saa muuta liikennettä, niin ne mahdollisesti saataisiin, voisi onnistua, että jättäisiin ne vaihteet. Pysyköhän munkin istua vähän siellä? Joo, ainakin on jalusen ja sitten kun Andersson saa ajaa jotain tavoitusta, mistä pakkaa. Paremmin kuin minä. Joo. Ja käsitettiin ihan väärin. Joo.
Eikö se ollut näin, että niin ajolammat suojaksi? Joo, mutta ei, niitä ei... Tajusivat sen ihan perään. Joo, joo. Se on kaita väärin. Joku joskus voi edes tappeliinkään lisää turvallisuutta. En tiedä pitääkö paikkaansa, mutta joku muu sellainen. Minä kyllä höröstelin vaikka on valokin tuolla rinkertavalle katolle, eikä tässä ole juuri, joka ei niinkään ole. Ei, kyllä minäkin katon aina. Että... Oppinut täällä toisen osalta. Siinä on toppelikin. Mutta sä et vähän vielä viettävän turvisen. Sehän on tullut sieltä ylikäytävältä, jos on tullut. Ei ole tästä joku otettu kyltti. On, on otettu. Ja sitten niitä on tullut sieltä vähän ennen aaheaa sieltä toki. Entisen partioiden paikkeilta. No siellä joo. Katsotaanpa nyt, koska mun näkkiä niin lupaa ei. Otetaan kuitenkin tuppaa hinta, kun otetaan täältä väliin. Kyllä,
laitetaan sinne maastoon lopeksi ja tilu. Millä kilometrillä se on tämä 703? Näytti se joku merkki. Tuosta on hyvä tästä liikettä tulla tänään, niin ei tarvitse nostaa porukkaa. Se on joku 702. Sijaintia sitten ylös, että... Joo, 712,8. Pistäkää ylös. Tää on. Se on ylällä. Jaakko on jo tehnyt kaikki. Kyllä niistä joku euro saa annosta. Joo. Saattelen, kun selkeä meitä taas juuria. Varsinkin, kun näin osa katsoa. Tää tänne... Oikealle puolelle on niin tottunut kannattaa, että tältä puolelle ei tähän onnistua. Vaaritoimisaakin kaikkia, kun tehtiin enää tältä puolelle. Niin se on niistä kyllä, niin sehän oikein pelottaa kääntää päätä, niin kuin lupita vaan. Ja se tuo veturin päälle, kun siinäkin on semmoista pientä tärinää, joissakin mikrotärinää, niin se on tuo selikäs. Se voi olla. Vaaritoimisa on kyllä välillä jotain megatärinää ja öykkyytystä, kun tuota... Vaikin karkiakin ajaa, niin tuota, se on kyllä semmoista, että jollakin Tamiinpaalla, niin me matkaa ja tuota ja huomaa joka suuntaan, että ei mennä penkillä syö. Uudet on radassa. Ne saa viemään, niin merkki se on.
Lattaa ja sitten huuta viskuu. Jollekin... Tai sitten kierrättävät. Mihin ja se jollekin kohdalla, että... Kaarikiskot on mennyt pataan, mutta suoralta raiteelta voi mennä sitten kierrätykseen. Niin se voi. On se paikka.
oikeesti vanerista tehtiin. Onko ne halvempia? Niin. Mä voisin tän kierrät tänne. Aivan. Luotollis-salallisempia. Ajaa, odota seis. Ajaa, odota seis. Se on tämä tarhaa nopea, tämä mikä tarhaa. Pöytä auki vielä, niin saa uudetta.